Tervetuloa tänne ennakkohaastatteluun. Tänään haastattelussa Ankkureiden pelaaja Juho Ihomäki. Juho, nyt on teidänkin osalta tuo Talvisuper alkanut tulla Kuopiossa. Kaksi ottelua siellä. Minkälaiset fiilikset oikein niistä jäi sinulle? Hyvää ulkopeliä. Sisäpeli ihan ok. Tehtiin tilanteita hyvin molempia joukkueita vastaan ja kotiuttamisessa oli ehkä pieniä haasteita. Seuraavaksi täällä pallohallissa olisi vastassa tuo paikallisvastustaja Vimpelin veto. Minkälaisia mietteitä se oikein herättää? No kovahan se on vastustaja, että ei saatu pinnaakaan viime vuonna niiltä, että kovasti lähdetään haastamaan. Tällä hetkellä kumminkin Ankkurit tässä lohkovaiheessa Vimpeliä edellä, Ankkurilla siis 3 pistettä ja Vimpelillä ainoastaan, tai ei ole oikeastaan yhtään pistettä tällä hetkellä plakkarissa. Juho, tällä hetkellä sinulla 2 otteluun 6 lyötyä juoksua. Se tekee 3 juoksua per ottelu. Tuleeko ensi ottelussa enemmän lyötyä juoksua kuin täällä kumminkin ehkä mukavampi alusta täällä Alajärvellä? No, ton Kinnusen kanssa on ollut välillä vähän hankalaa, tai melkein aina, niin. Katsotaan mitä tulee. Onko lyöti kumminkin tällä hetkellä hyvin risus? On se nyt paremmassa, mitä se on ikään ollut. Mutta hei Juho, tsemppiä peli. Kiitos.